Vertaistuki ja se mentorointi ja toisten tukeminen, se on tietenkin parasta oppia kaikille. Ja nyt kuullaan yksi valmentajatarina. Heidi Petrell omalla urallaan saavuttanut ringetessä lukuisia Suomen mestaruusmitaleita ja muun muassa Kanadan mestaruuden vuonna 2012. Ja valmentajanakin on tullut jo menestystä. Tällä hetkellä Blue Rings SM-joukkueen valmentaja ja seuran valmennuspäällikkö ja sitten vielä tuolla F-liigassa naisten salibändin joukkueen fysiikkavalmentajana. Ja vahvuuksista, mitä sulla valmentajana on, niin on kerrottu esimerkiksi ihmislähtöisyys, intohimo valmentamiseen, joukkuetta, urheilijoita ja pelaajia ja sitä lajia kohtaan. Niin nyt kuullaan Heidin tarina. Kiitos. No niin, oikein paljon hei kaikille ja kiva kun olette täällä. Meitä ei ole niin paljon täällä paikan päällä, mutta silti riittävästi. Mua jännitti tuossa, kun mä tulin tänne, ei ollenkaan ne, ketä täällä on, vaan se, että mä kerron oman tarinan ensimmäistä kertaa. Ja siihen on syynsä. Mä kirjoitinkin tähän suurella palolla ja se oli juuri näistä vahvuuksista ja tulette huomaamaan, minkä takia mä oon laittanut juuri tämän sanan tähän. Mä aloitan ensimmäisenä tällaisella kuvalla ja oon kolunnut näitä Valmentaa kun nainen -tapahtumia läpi. Ja en olisi sitä tehnyt, ellei Merja Markkanen olisi mua niin paljon tukenut ja tunkenut mua joka paikkaan ja muistuttanut, että huomasithan tämän, saitko tämän viestin ja joka kerta laitoit mulle viestiä ja tuuppasit ja siksi mä olen täällä. Merja ei ole enää ringeten parissa, mutta olet tehnyt suuren työn tämän hankkeen ja koko lajin eteen, että suurkiitos meidän koko lajiyhteisön puolesta. Tässä on mun entinen kollega Heli Harjanne, tämä oli yksi ensimmäisistä Valmentaa kun nainen -tapahtumista, missä mä olin, ja Heli oli mun kollega yhdeltä kuntosalilta, oltiin ohjaajina siellä, personal trainereinä, ja hän sitten sanoi, että hän on menossa tämmöiseen tapahtumaan, ja mä kysyin, että siis hetkinen, että mikä tapahtuma, ja hän kutsui mut mukaan. Olin saanut kyllä kutsun Merjalta jo sitä ennen, mutta tämä oli yksi ensimmäisistä, ja hän on siis jenkkifutiksen puolelta. Tosiaan tällä hetkellä ylpeästi ringetessä ja salibändissä mukana. Mun oma laji, se päälaji on aina ollut ringette, ja on tosiaan tuusulalaisen Blue Rings SM-joukkueen päävalmentajana ja valikoiduin myös sitten valmennuspäälliköksi ja eräviikinkien naisten eli salibändissä F-liigan joukkueen fysiikkavalmentajana nyt 5 vuotta kai suurin piirtein ja ringeten U18 juniorimaajoukkueessa on päävalmentajana. Sen lisäksi mä oon liikunta-alan yrittäjä ja teen toiminimellä töitä ja vähän sitä ja tätä, mutta mulla on vielä henkilökohtaisia valmennuksia, semmoisia pidempiä valmennussuhteita, jota pidän yllä ja sitten on sellaisessa liikuntayrityksessä kuin Liikunleikin Loistat tuolla Helsingin Oulun kylässä sellaista matalan kynnyksen liikuntaa hyvin erilaisille ryhmille ja sellainen hyvin holistinen lähestymistapa ja siellä on ollut ihana olla. Tässä meidän sisarusparvi, eli synnyttiin kaksosveljeni Henrin kanssa tuolla sivulla 25.1. Mä olin 11 minuuttia jälkeen Henrin tässä maailmassa ja siitä varmaan se kilpailuvietti sitten lähtikin. Vanhemmat, Anne ja Lasse, äiti ei päässyt tänään, mutta isäni tuolla takarivissä on taas tukemassa minua, kuten on tukenut meitä kaikkia lapsia koko meidän harrastuneisuuden ja elämän läpi. Pelasin ringetteen siihen 2012 vuoteen asti koko sen ajan, mistä nyt kerron sitten teille tässä alussa.
Ja mulla oli myös salibändi sitten vähän pienemmällä osalla mun elämässä, mutta kuitenkin sitä pelasin. Ja sitten oli vielä yleisurheilua ja jotain diskotanssia ja satupalettia, jotain semmoista, mutta ne ei ollut semmoisia päälajeja, että ne oli vaan hauska lisä. Ja mä laitoin tähän nyt vähän mun luonteen kuvauksesta, kun te ette välttämättä kaikki tunne mua. Aika moni täällä on semmoinen, kenen kanssa ollaan tutustuttukin jo aikaisemmin ja jopa kollegoita täällä on. Mutta mä olin lapsena kiltti ja oudosti arka, mutta sosiaalinen, utelias, eläinrakas, sitä on vieläkin, ja aika pedantti tyyppi. Ja sitten, koska mä menen tästä suoraan sitten lapsuuteen ja nuoruuteen muuten, niin sanon vielä, että kouluaineet vahvat oli tämmöiset luovemmat äidinkieli. Mä olin hyvä kirjoittamaan tarinoita ja satuja jo pienenä, ja sitten oli liikunta ja musiikki, ja sitten haastavammat kouluaineet oli sitten kaikki matemaattiset. Ja sanon tässä vaiheessa, että mä rajaan tämän esityksen nyt tähän valmentajuuteen ja siihen omaan polkuuni. Ja mä en tule käymään hirveästi nyt sit muuta elämää läpi, vaikka se siinä mukana tietysti kulkee, mutta mä en ole hyvä pienentämään näitä tekstejä ja tarinoita, niin siksi pitäydyn näissä. Ja tämä on mun versio tästä, mun näkemys ja kokemus, ja joku, joka on ollut matkalla mukana, voi nähdä nämä eri tavalla, mutta tiedätte sen sitten. Me ollaan Helsingissä synnytty ja asuttu aina, ja käytiin onnellisesti Tapanilan ala-astetta, ja oltiin Henrin kanssa aina samalla luokalla, ja Lennart sitten meidän 2 vuotta vanhempi, voisin sanoa, että perheen tähti, niin oli aina vähän edempänä ja kuitenkin turvallisesti siinä vierellä kulki. Ja oikeastaan sitten yläasteella, mulla kävi yksi sellainen käännekohta, mä voisin sen kertoa tässä ala-asteella. Meitä oli semmoinen tiivis tyttöporukka, 6 hengen tyttöporukka, ja 6. keväällä sitten tämä tyttöporukka käänsi selkänsä, ja mä jäin sitten aika yksin, ja hauskasti yläasteelle sitten siitä piti yksin mennä. Ja onneksi mulla oli ringette koko ajan siinä, toki muutkin lajit, mutta etenkin se ringette oli mukana siinä menossa, ja en jäänyt sitten kuitenkaan ihan yksin. Mutta jos miettii, että se lähin kaveripiiri on tässä, niin aika pitkällä on ne seuraavat. Ja niinpä lähdin sitten vähän yksinäisenä yläasteelle. Ja yläasteen 7-luokalla niin päätin, että ei tämä kyllä tunnu hyvältä, ja Pohjois-Haagan yhteiskoulun valintakokeisiin me siis kysyttiin, että pääsisikö vielä testeihin ja soveltuvuustesteihin. Ja niinpä mä raahasin veljeni Henrin sinne mukaan, joka urhoollisesti tuli. Ja sitten kun me päästiin kouluun sisään, niin hän ei ehkä ollut ihan ymmärtänyt sitä, että miksi me oltiin siellä. Ja niin Henrikin tuli sitten Pohjois-Haagan yhteiskoulun yläasteelle 8-luokalle. Mä jäin sitten tähän Pykkiin, eli siellä on siis liikuntapainotus, on Pohjois-Haagan yhteiskoulussa, ja pääsin lukioon ja jäin sinne, ja Henri lähti sitten, me lähdettiin ensi kertaa eri teille kokonaan, ja Henri meni sitten takaisin sinne Pohjariin, Pohjois-Helsinkiin, mistä oltiin lähdetty, ja siellä oli myös Lennu sitten valmistunut ajallaan hienosti 3 vuodessa. Ensimmäistä kertaa olin ilman Henriä, ja Henri oli ollut oikeastaan mulle aika kova tuki siinä kaikessa koulunkäynnissä, koska hän oli selkeästi vahvempi meistä näissä kouluaineissa. Ja en ehkä tajunnut sitä silloin, mutta lukio oli kyllä yksi suurin koettelemus mulle koko elämässä, ja siitäpä ne jäljet sitten jäikin. Ja ihan 4. luokalle pääsin, ja kirjoitin pitkän ruotsin, sain lukihäiriötodistuksen, ja sen voimin sitten jaksoin sen jotenkin puskea läpi, mutta lukio jäi kesken. Ja onneksi se jäi 4. vuotena, koska silloin ei ollut enää niitä samanikäisiä kavereita, jotka oli lähtenyt sitten jo eteenpäin, ja mun ei tarvinnut sitä häpeää kantaa niin suuren joukon edessä. Mutta tämä on semmoinen asia, mikä mulla on kulkenut niin kuin täällä takaraivossa aika pitkään ja painavana. Ja no sitten liiketalousopisto Malmilla, semmoinen Helmi liiketalousopisto, niin äiti kannusti, että haepa sinne, ja niinpä hain sitten vähän ajan päästä, jos ei nyt 1 tutkinto mennyt, niin miksei 2, että lähdin sitten
kaksoistutkintoa, ylioppilastutkinto ja merkonomi. Ja samaan aikaan urheilin SM-sarjassa, siitä kerron kohta. Ja sen lisäksi kävin vuorotöissä ja sitten tätä kaksoistutkintoa, niin menestysresepti. Voitte kuvitella. Ja tämän koko liiketalousopiston fantastisin hetki oli se, kun mä pääsin työssä oppimiseen Saksaan. Puolet tehtiin Suomessa ja puolet ulkomailla ja tajusin, että piti päästä jonnekin. Ja Saksa oli semmoinen, mihin me sitten päästiin. Ja sielläpä mä sitten Münchenissä armeijan yliopistolla hakkasin Exceliä 3 kuukautta saksaksi. Ja saksa oli semmoinen kieli, missä Henri oli aina ollut parempi ja mä yritin vaan piiloutua. Ja se oli vapaaehtoinen kieli, joten mua ei painostettu hirveästi, mutta ei mulla kyllä hirveästi kielitaitoa sinne mennessä ollut. Mä en kokenut niin. Toki mä ymmärsin sitten paljon, kun lähdin sieltä, mutta että siellä mä sain semmoisen aha-elämyksen, jotenkin semmoisen oikein niin kuin, herätyksen siihen, kuinka ihana maailma on ja pitkä kevät ja jotenkin ihana maailma, ihana kulttuuri, ihanat ihmiset, miten ne onkaan niin eläviä ja kaikkea tätä. Ja silloin mua purasi semmoinen matkustelukärpäni ja sen jälkeen onkin jonkun verran matkustellut ja pyrkinyt näkemään maailmaa. Mä pelasin siis SM-joukkueessa tohon aikaan ja se ei todellakaan ollut niin, että mä pääsin sinne 14-15-vuotiaana ja olin superhyvä, vaan sinne päädyin sitä kautta, että mun valmentaja Harri Tarvainen sanoi mulle, me pelattiin silloin niin kuin Divaria, nykyinen ykkössarja, naisten joukkue silloin, eli ei SM-joukkue, niin Harri sanoi mulle, että mitäs teet, että mä en enää tässä valmenna seuraavalla kaudelle, että mitä sä aiot tehdä. Ja mä sanoin, että ei mitään, varmaan lopetan. Ja sitten hän sanoi, että no sitä sä et tee, mutta menisitkö SM:n tryoutteihin ja sanoin, että en mene. Sitten me väännettiin siitä hetken aikaa ja sanoin, että menepä mun vuoksi. Jätä siihen, jos haluat, mutta mene sinne. No mä sanoin, että no Harri sun vuoksi. Ja menin sinne ja Matti Virtanen sanoi sitten, oli silloin SM-joukkueessa yksi valmentaja sanoi, että hei, että meillä on ylitarjontaa teistä hyökkääjistä, mutta sulla riittää fysiikka varmasti, niin tuutko puolustajaksi? Ja sanoin kyllä ja taas sitten jotenkin takapuoli edellä puuhun, että se oli aikamoinen hommeli vaihtaa sarjatasoja ja pelipaikkaa. Ja ensimmäinen kausi oli aika hankala, en hirveästi saanut silloin peliaikaa, enkä varmaan toisellakaan. Ja 2008 me voitettiin mestaruus ja joukkue hajosi. Mä sanoin taas, että mä lopetan ja lopetinkin 1 vuodeksi. Ja en muista siitä vuodesta hirveästi, se oli vähän musta vuosi jotenkin, mä en ehkä ollut ihan valmis lopettamaan ja siinä samaan aikaan tämä liiketalousopisto, kaksoistutkinto tuli päätökseen, mutta mä en valmistunut. Eli taas yksi epäonnistuminen siihen ja selkeästi tänne semmoinen oikein vahva tunne, että eipä ole mihinkään sinusta. Ja jatkoin silti pelaamista ja tapasin yhden ystävän, nykyisen hyvän ystäväni Salla Kyhälä, joka kysyi, että lähdetkö pelaamaan. Sanoin, että olen lopettanut, en lähde pelaamaan. Ja se sanoi, että no lähdepä pelaamaan. Ja sitten sanoin, että mä olen lopettanut. Sanoin, että katsotaan vielä. Ja sitten mä pelasin seuraavat kaudet Espoon Kiekkoseurassa hänen kanssaan ja oikein onnellisena puolustajana. Ja kunnes yksi päivä hän sanoi, että lähde Kanadaan. Mä sanoin, että en lähde. Hän sanoi, ei kun lähde oikeasti. Sitten mä sanoin, että mitä mä siellä? Sitten hän kysyi, että no mitä sä täällä? Ja silloin mulla tuli semmoinen polte tuonne jonnekin ja mä mietin, että niinpä, mitä mä täällä? Ja äiti ei ottanut sitä tosissaan. Mä muistan, että hän nauroi mulle ekaksi ja sanoi, että just joo. Ja sitten mä sisurnuin siitä kovasti ja pääsin lähteä Kanadaan. Ja Kanadassa sitten oli sellainen mukava asia kuin, että mun veli, joka oli tämä meidän perheen tähti ja on edelleen, niin sai sopimuksen Edmonton Oilersiin, eli NHL-joukkueeseen. Ja siinä, missä mä olin Kanadassa rannikolla, niin hän oli sitten parin tunnin lentomatkan päässä Edmontonista perheineen. Ja se oli aika iso tuki siellä mantereen toisella puolella. Oli aivan ihanaa aikaa. Mä elin kerta kaikkiaan unelmaani siellä. Ja saatiin pelata ja tutustua kulttuuriin, mutta onhan se vähän yksinäistä ja vähän
vaikeatakin aina välillä sitten olla vieraassa kulttuurissa, vaikka mulla oli Salla siellä ja vaikka mulla oli sitten joukkue, mutta ennen kaikkea perhe. Ja voitettiin mestaruus ja joukkue hajosi. Lopetin pelaamisen oikeasti tällä kertaa. Ja tässä me ollaan Rogers Areenalla Edmontonissa lennupelin jälkeen ja Edmontonissa muistan saaneeni väläyksen, kun hän näytti mulle pädiltä fysiikkavalmentajan treenaamista ja sitten mä tajusin, että tämä on se, mitä mä haluan lähteä tekemään. Ja vaikka lopetin pelaamisen, jäin hetkeksi sinne Kanadaan ja elin siellä unelmaani, mutta kun tulin takaisin, niin päätin, että nyt en kyllä mene töihin ja kuluttamaan aikaa, vaan jotain hyödyllistä. Eerikkilän urheiluopistossa Forssassa, tai ainakin hyvin lähellä Forssaa, onko jollain rajalla, mutta käytiin tämmöinen liikunnanohjauksen peruskurssi, ja mä ajattelin, että jos mä nyt ajattelen näin, että sitä mä haluan, niin ehkä tästä on hyvä lähteä. Ja se on intensiivikurssi puolen vuoden, ikään kuin sisäoppilaitoksessa. Käydään yli 40 lajia läpi, ohjataan niitä, tutustutaan niihin ja myöskin tähän kaikkeen, mitä kuuluu ohjaukseen ja anatomiaan ja muuhun, että se oli aika perusteellinen kurssi. Ja ensimmäistä kertaa ikinä musta tuntuu, että itse asiassa, että mä oon taitava, mun fysiikka on aika vahva. Ja vasta sen jälkeen, kun mä olin lopettanut pelaamisen, niin mä ymmärsin, mihin siitä mun fysiikasta on. No, nyt kun mulla ne 2 koulua oli jäänyt kesken ja se oli tosi iso paikka mulle ja mä häpesin sitä paljon ja yritin piilotella sen, niin siitäpä lähti sitten aikamoinen meno ja tähän päiväänkin asti näitä kursseja on tullut aika paljon käytyä. Mä varmasti kompensoin sitä, mutta mä halusin, että kukaan ei ikinä ajattele, että mä en ole suorittanut lukioa loppuun. Ja tästä lähtee 2014 vuodesta eteenpäin näitä koulutuksia. Ja ne on liikunnan alan koulutuksia. Osa niistä ei enää ole, kuten tämä terveysvalmentaja, joka käytiin vähän niin kuin kansanterveydellisestä näkökulmasta tuohon personal trainerin tutkintoon aika suurena lisänä. Mä oon ollut Ringetteliiton mentoriohjelmassa naisvalmentajille, josta tässä on puhuttu, ja se oli aivan upea kokemus. Kim Forsblom veti sen meille, ja siinä missä just sitä vertaistukea ei ollut hirveästi, niin me saatiin lajin aika tuttujen tyyppien kanssa, niin saatiin se mentorointi käydä läpi, ja teki tosi paljon. Mä nyt olen koonnut tähän näitä kurssituksia. Täällä on 2020 ja sitten 2022 suurimmat koulutukset. Naiset vaikuttajina liikunnan pelikentillä koulutus ja sinne valittiin 30 naista. Ja mä olin ainoa valmentaja, että siellä oli kyllä toiminnanjohtajia ja valmennuspäällikköjä. Mä en tiedä miten mä sinne pääsin, mutta se oli hieno koulutus ja ihan ainutlaatuinen kaiken kaikkiaan. Ja siellä käytiin just yhdenvertaisuutta, tasa-arvoa ja sitten tämmöistä muutosjohtamista läpi. Ja se järjestettiin sen takia, että johtamaan tässä urheilun kentällä saataisiin enemmän naisia. Sitten vielä 22 mä hyppään ja mä menen kohta takaisinpäin, mutta valmentajan ammattitutkinto, kaiken tämän, mitä kohta kuulette, ja kaikkien näiden kurssien takia mä pääsin sinne sitten kuitenkin, ja mulla on riittävästi käyty näitä toisen asteen tutkintojen osia, jotta mä sinne sitten, mut hyväksyttiin sinne. Okei, itse valmennukseen. Mä itse kysyin, pääsenkö mukaan vetämään jonkun kesätreenin, ja entiseltä valmentajaltani Ahto Kärnältä, ja Ahto sanoi, että totta kai. Ja kun mä menin sitten palaveriin, he kysyivät, että tuutko kuitenkin kakkoseksi tähän, ja sanoin, että no en mielellään, kun ei ole nyt kiinnostellut tämä laji, että mä oon vähän niin kuin eri ajassa jo, ja en mä ole yhtään orientoitunut tähän. Ja no siinä mä kuitenkin jäin, ja 3 vuotta aikamoista myllytystä. Se oli kova ja hyvä koulu tähän valmentamiseen. Käytiin läpi, ja se oli siis SM-sarjan joukkue, ja siellä oli entisiä pelaajia, siis mun pelikavereita.
mulle sanottiin jossain vaiheessa, että älä sit ole kaveri, ei voi olla kaveri pelaajien kanssa. Ja mä mietin, että no niin, aika paha, kun mä oon ollut niiden kanssa just kaveri, että miten mä niinku yhtäkkiä hyppään sitten toiseen rooliin. Ja se ehkä olikin se vaikeus siinä, että ei ole vielä semmoista valmentajan identiteettiä kertynyt, mutta sitten se kuitenkin, sulla on joku ymmärrys ja visio siitä, että mitä se pitäisi olla, ja silläpä mentiin sitten. Oli pakko antaa kaikki, kun muuta ei ollut, eli ei ollut kokemusta, joten kaikki se, mitä annettiin, niin revittiin kyllä sielusta ja sydämestä. Meillä oli ihana joukkue silloin, ja mä halusin sinne uutta kulttuuria. Erityisesti se urheilullisuuden kulttuuri oli semmoinen, mitä mä halusin nostaa. Ja mulla oli ajatus siitä, että kun me nostetaan yhden joukkueen tasoa, niin muiden on pakko tulla jossain vaiheessa perässä. Ja sitä me tuutattiin sitten. Somea ei hirveästi pidetty silloin, mutta siellä mä kuvailin salilla ja kattokaa, täällä tehdään. Ja oltiin aika kovassa kunnossa. Ja se sitten näkyi monella tavalla. Tässä näissä vuosissa opittiin tosi paljon ja mä jouduin aika nopeasti sit pahaan paikkaan, kun kollega sanoi, että vaihdetaanko paikkoja. Ja tämä oli ensimmäisen kauden marraskuussa, että oo ensi vuonna ykkönen. Mä sanoin, että en todellakaan ole, että nyt höpö, että mä en ole yhtään valmis siihen. Ja sitten oli oltava valmis, koska sattui niin, että me hävittiin ennen playoffseja viimeinen peli sitä meidän playoffs-vastustajaa vastaan. Ja Ate sanoi siinä, että tämä oli tässä, että mä en pysty enää tähän. Ja se oli valtava pettymys meille. Hän tosiaan oli sitä mieltä, että ei hän pysty enää tähän. Ja sitten mä ajattelin, että no, pakko tässä on jotain tehdä. Että jos mä tähän joudun, niin mä en lähde ilman mitalia tai mihinkään. Enkä lähtenyt. Siinä tuli seuran pitkän aikaan ensimmäinen pronssimitali, mutta se oli meille voitto. Tämmöisiä mä tuhersin sitten someen, että sitten kun oli peli, niin tulkaa katsoa. Jollain appilla mä tein tämmöisiä, että näyttäisi edes vähän kivemmalta kuin sitten joku kuva ja teksti. Vähän alkeellista, mutta ei se mitään. Tosiaan me voitettiin sitten ensimmäinen pronssilautanen, ja tämä oli siltä ensimmäiseltä kaudelta. Taisi olla heti seuraavalla kaudella sitten seuraava. Ja kolmannellakin kaudella vielä voitettiin pronssimitali, mutta siinä alkoi olla jo sitten vähän paineen tuntuu sieltä täältä. Tuntui, että nyt ehkä halutaan jotain, mitä ei ehkä pystytä antaa. Ja tämä tuli siis ehkä seuran tiettyjen henkilöiden taholta. Sitä paineen tuntuu oli vähän niin kuin joka puolelta, että sitten jossain vaiheessa jo vaihtoaitioon joutui laittaa vähän rajausta ja että tänne ei voi tuoda negatiivista energiaa. Sitten yksi semmoinen käännekohta, missä mä tajusin, että nyt tämä menee liian pitkälle, oli semmoinen, mulla oli toinen lajivalmentaja kollega, mutta hän tuli raskaaksi, joten ei pystynyt olla hirveästi tietenkään mukana. Ja me oltiin sitten yhdessä palaverissa ja se oli niin kova palaveri, että mä mietin, että nyt täällä käytetään niin paljon ääntä ja täällä on niin paineistava ilmapiiri ja aggressiivinen ilmapiiri ja hän on raskaana tuossa, että tämä ei ole enää ok. Ja se ehkä siitä alkoi raksuttaa sitten semmoinen, että onko tämän aika nyt jo mennyt. Tässä kuvassa sain onneksi, luojan kiitos, Sanja Hovilaisen mukaan henkiseksi valmentajaksi tähän porukkaan, ja se teki ihan hirveästi ja oli muuten ensimmäinen psyykkinen valmentaja koko SM-sarjassa tuohon aikaan. En tiedä, onko hirveästi enää niin kuin nytkään tällä hetkellä, mutta Sanja oli ensimmäinen ja auttoi mua aivan valtavasti, ja tässäkin voi sanoa kiitoksen siitä. Okei, sitten tuli palaveri, jossa sanottiin, että tämä oli tässä, ymmärsin kyllä sen tosi hyvin. 3 vuotta on kuitenkin ihan hyvä aika yhden joukkueen kanssa, ja se oli suuri pettymys ja mulle tosi rakas joukkue, ja siinä sitten ehkä tuli ulospuhallus kaikesta vuonna 2019, että aika poikki olin koko kesän ja ei kyllä mikään kiinnostanut, ei varsinkaan valmennus, ja pidinkin sitten vähän taukoa. Kunnes
tapahtui näin. Mun veljen tytöt pelas F-junioreissa ja mä mietin, että no, jos kerran sitten tässä nyt ollaan toimettomana, niin miksi mä en olisi näiden lasten kanssa sit mukana. Niin Ella ja Saran joukkueeseen menin sitten yhdeksi valmentajaksi. Ekoistreeneissä mietin, että nyt tuli virhe tehtyä, että SM:stä F-junioreihin, niin kulttuurishokki oli aikamoinen. Mä mietin, että edes niin tämä pillin vihellys ei tee mitään. Että me lähdetään siitä, että mitä tapahtuu, kun pilli viheltää. Mä samaan aikaan tiesin, että tästä tulee olemaan jotain hyötyä, ja se oli toi tutustuminen juniorikenttään. Ja en mä nyt hirveästi ollut F-junioreiden peleissä, että miten ne nyt menee ne pelit sitten poikittain. Ja ihan oikeasti, että mä olin ollut sen SM kanssa niin paljon ja jouduin siihen aika nopeasti, niin tämä oli sitten aivan uutta. Ja kyllä tämä oli uudenlaista opettaa sitten näitä pieniä, miten tehdään pakin käännöstä ja miten kannattaa, ihan siis peruslajitaitoja. Mutta on kiitollinen siitä. Olin siinä vain vuoden ja siitä jäi hyvät muistot ja se oli hyvä kokemus. Saman vuoden joulun alla tuli kysymys, että lähtisitkö Blue Ringsiin mukaan. He oli karsimassa, tai oikeastaan nousukarsinnoissa he halusivat SM:ää ja kysyttiin, että tuutko mukaan. Ja mä sanoin, että no en mä tuu, ja sitten mä kuitenkin menin yllätys, niin kuin mulla on tapana aina sanoa periaate ei, ja sitten kuitenkin mä tiedän tuolla, että no, oot sä menossa. Ja me saatiin sitten, he siis halusi mut siksi mukaan, että se nousu varmistettaisiin, ja mulla oli tietysti kokemusta siitä, että mitä siellä SM-sarjassa tarvitaan, niin menin sitten mukaan ja joukkoon iloiseen, ja Blue Rings nousi SM:ään siinä vuonna. Ja seuraava kausi jäin siihen, vedettiin kesä mukavasti, sehän on sitä mun ominta se fysiikkavalmennus ja vedettiin kesä siinä, mutta opin taas paljon uutta, oli vaikea kausi, ne aina tulee monista asioista ja monta asiaa tapahtuu, monta persoonaa, joilla on paljon elämässä menossa, joten siitä tuli myrskyisä vuosi ja mä sorruin itse ylijohtamiseen, kun näin, että nyt tämä homma ei mene ihan niin kuin pitäisi. Ja sen jälkeen pidin tauon sitten kaikesta ringetestä. Seuraavana kesänä jo kysyttiin mukaan ringeten U18 juniorimaajoukkueeseen ja olin siinä valmentajana pari vuotta ja kun haettiin päävalmentajaa, niin minut valittiin siihen. Ja on siinä edelleen. Tässä on ihan vaan fiilistelyä leireiltä. No sitten pyysin päästä mukaan eräviikinkeihin, mutta en sillä tavalla, että olisin hakenut valmentajan paikkaa, vaan työssä oppisopimuspaikalle. Ja sitten Jari Oksanen siellä haastatteli mua ja katsoi mua vähän aikaa ja sanoi, että okei, joo, ei olla ihan varma, että onko tämä nyt se sun paikka, mutta tulisitko kuitenkin fysiikkavalmennukseen tänne, että me tarvittaisiin tekijöitä. Ja niinpä mä sitten aloin vetämään junioreiden semmoista kiertävää fysiikkavalmennusta. Siinä oli F-junioreista BNSM-poikiin ja tein sitä useamman vuoden. Ja fysiikkavalmennus vastaava Jukka Lehto otti mut sinne avosylin vastaan ja sanoi, että sä osaat ja pystyt ja sen kun teet vaan ja tuki mua jokaisella askeleella voin kiittää siitä häntä, että mä pystyin vaihtamaan lajia tällä tavalla. Seuraavana vuonna tyttöjunioreiden ja naisten fysiikkavalmennukseen kysyttiin ja lähdin mukaan. Tässä on B-poikia. No, tässä on sitten Sami Wigren ja Raine Laine, oikein niin kuin lajilegenda on Raine ja lähdettiin tekemään sitten uutta kautta, tai oikeastaan kahta kautta ja se meni hyvin, mutta meillä oli aika isot odotukset, muutos oli liian suuri ja siinä tuli vastakkainasettelua sen tähden. Me katsottiin 10 vuoden ajalle, tai se oli se ajatus, että nostetaan lajia ja nostetaan joukkuetta ja se oli liikaa pelaajille, jotka oli vaikka just lopettamassa. Siitä tuli aikamoiset oppirahat ja toki meillä kävi ihan hyvin, mutta silti semmoisia valmentajan oppeja, mitä kannattaa välttää, niin ei liian paljon kerralla. Näissä eräviikingeissä
iso suurseura, tällä hetkellä noin 1400 lisenssiä. Mua hämmästytti se valmentajien teknistaktinen osaaminen, se yhteistyö, se ammattitaito ja se sitoutuneisuus, millä he siellä teki töitä yhdessä. Ja siitä mä oon oppinut valtavasti. Fysiikkaan ei olla niin paljon keskitytty koko lajissa ja sen takia oli tärkeää saada esimerkiksi just tähän naisten joukkueelle fysiikkavalmentaja, joka oikein niin kuin survoo sinne urheilullisuutta. Ja kulttuurin muutos ja sitten tämmöinen urheilullisuuden vahvistaminen oli sitä, mitä sinne lähdettiin hakemaan. Ja se päättyi hyvin sen osuudelta, että oltiin karsintaotteluissa edellisellä kaudella ja sitten noustiin pronssille. On siellä edelleen, siinä on tapahtunut paljon, monta valmentajan vaihdosta ja tällä hetkellä he porskuttaa sarja kakkosina noin. 1, 2, 3 on nyt ollut, riippuu vähän peleistä, mutta tällä hetkellä menee tosi hyvin. Ja katsotaan ensi kautta, saatan olla mukana, saatan olla, et en ole, mutta joka tapauksessa tämä uusi laji on ollut aika makea juttu tähän ja semmoinen selkeästi niin kuin hengähdystauko myöskin ringetestä, vaikka mä oon ollut siellä koko ajan mukana, mutta valtavat opit siihen ja jos saa rohkaista jotakuta, joka miettii, että uskallanko mä lähteä toiseen lajiin, niin uskalla ja mene. Siellä tarvitaan just eri näkökulmaa, mitä siellä ei silloin ole. Just kun mä ajattelin, että mä jätän tämän valmentamisen vähän pienemmälle, niin sit mun syliin pudotettiin tämmöinen joukkue, jossa on tällä hetkellä. Ja mä arvasin, että näin käy, että mä en pysty pitämään tunteita kurissa, kun mä näen nämä tyypit, mutta mulle tarjottiin yhtä paikkaa valmentaa ringettä ja mä jotenkin pystyin kieltäytymään, mutta sitten toisesta mä en enää pystynyt. Ja tässä oli semmoisia tyyppejä, joita mä olin halunnut valmentaa ja mä mietin, että en mä voi sanoa ei ja niinpä mä lähdin Blue Ringsiin täksi kaudeksi mukaan. Mä keräsin tähän nyt, nämä ei ole sinänsä tärkeitä, mutta nyt kun mä olen tässä vaiheessa, että mä olen aika paljon oppinut ja ollut joka lingossa, mihin vaan on ikinä päässyt ja tunkenut itteni sinne ja tänne, niin nyt tässä SM-joukkueessa, jonka te näitte äsken, niin mä pystyn mun omia vahvuuksia käyttämään. Ja mun vahvuuksia on aistiherkkyys. Siitä mä en puhunut vielä, ehkä mun tälle kaikelle elämänhallinnallisuudelle tai sen vaikeudelle ja näille lopettamiselle ja sille, että tarvii tosi paljon tilaa ja aikaa ja pystyy keskittymään vain yhteen asiaan ja sitten mennään täysillä, niin ehkä niille olisi ollut tänä päivänä joku diagnoosi ja siinä on muutama kirjainta, mutta en ole käynyt vielä, enkä ehkä tule menemäänkään nyt tällä hetkellä testeihin, mutta katsotaan. Mutta aistiherkkyys antaa mulle esimerkiksi peleissä, mä tiedän mitä tulee tapahtua, kun mä jotenkin pystyn niitä mikroeleitä ja ilmeitä ja tapahtumia seuraamaan, mä tiedän mitä tapahtuu ja yleensä se helpottaa vaikka peluutusta tai sitten missä vaiheessa otetaan aika lisää tai muuta. Olen nykyään läsnä, olen oppinut kuuntelemaan ja tämä vuorovaikutus kaiken kaikkiaan niin on mulle kaikista tärkein asia valmentamisessa ja koska se oma tie ei aina ole ollut niin ruusunen, niin tietää kuinka tärkeää se on se vuorovaikutus. Mä oon ajatellut, että mä oon niin aito kuin pystyn, mä en valehtele mun pelaajille, mä en edes liioittele niille mitään koskaan ikinä, jotta ne pystyy luottaa muhun. Ja tämä aitous on yksi mun arvoista. Rakkaus valmentamista kohtaan on suurta, samoin mä tykkään ihmisistä, joten se on hyvä valmentajalla. Mutta sitten myöskin tämä intohimo, vaikka ei ole ollut sellaista tilaa tai ei ole ollut ehkä väylää, niin kyllä mä oon yrittänyt survoa joka paikkaa. Ja yhden hetken muistan mentorointitilanteesta, tai mentoriryhmän keskustelusta, kun mä kysyin, että miltä se tuntuu, kun joukkue tekee maalin. Yksi sanoi, ei miltään, toinen sanoi, ihan hyvältä, ja kolmas sanoi, en mä oon miettinyt asiaa. Ja mä mietin, okei,
musta tuntuu, että mä räjähdän. Että mä tuun iloiseksi, musta tuntuu, että mun sisällä palaa ja mä räjähdän. Ja mä mietin, että jossain kohtaa se voiton tahto ja se intohimo menee jo niin pitkälle, että ne tunteet vähän häiritsee. Nykyään mä vähän pystyn laskettelemaan ja mä pystyn olla aika tasainen vaihtoaitiossa, mutta silti se huokuu sieltä se ilo ja onni. Sitten valmennusfilosofian ja sitten arvojen yhdistelmä. Mulla on tämmöiset kultaiset säännöt, kun että mä kunnioitan aina urheilijaa ja yhteisöä. En aliarvioi urheilijaa. Mieluummin vähän yliarvioin kuin aliarvioin. Ikinä koskaan ei kannata nollata urheilijaa. Ei liikaa sarkastisuutta, ei mitään sellaista, mikä voi sen nolata. Se luottamus ei kestä sitä. Mä uskon jokaiseen yksilöön, jota mulla on joukkueissa. Mä tiedän, että niistä on siihen, vaikka se epävarmuus on meillä kaikilla läsnä, toisilla enemmän. Kim Forsblomilta mä opin tämän usko aina hyvää. Eli jos vaikka pelaaja sanoo, että hän on tehnyt sen harjoituksen, niin hän on varmaan tehnyt sen. Uskon niin. Mä oon sanonut mun joukkueelle, että mitä tahansa te teette, mitä tahansa tapahtuu, mä annan aina anteeksi. Aina. Ei ole semmoista, mitä mä annan anteeksi. Mä en suutu asioista teille. Joskus mä voin hermostua, mutta mä en suutu. Ja mä koen, että toi luottamus on tärkeä ja ikinä en laita pelaajaa kentälle, jos terveys tai hyvinvointi on siinä vaakalaudalla. Ei ole niin tärkeää peliä, joka pitäisi voittaa, vaikka me kaikki halutaan voittaa. Viimeinen dia on mun itkuvirsi, jos mahdollista. Mä en tiedä, näettekö te näitä, mutta valmentajan päivänä meidän somevastaava ja yksi kapteeneista teki tämmöisen kyselyn kaikille. Tässä on tämän joukkueen palaute mulle ja terveiset. Ja jos mä mietin vattia, jonka mä kävin tämän vuoden puolella, niin täällä on semmoisia sanoja, semmoisia ajatuksia, mitkä mä kehtaan milloin vaan näyttää kelle tahansa kouluttajalle tai kurssikaverille tai seuraavaa työtä hakiessa, niin toivottavasti joskus pitkän ajan päästä. En juurikaan itkenyt, kun tämän sain. Hyvä. Hei, kiitos paljon teidän ajasta ja kiitos hankkeelle kaikesta, mitä olette tehneet meidän eteen.